Moro YouTube, tänään mä teen mun toisen Storytime-videon. Se kun mulla tuli tappelu koulussa. Sori, mä teen näin nopeasti taas YouTube-videon, että 58 sekuntia sitten mulla tuli toi, kun mä näin murtovarkaan. Ja kaikkea nyt yleensä. Tää ei oo se, mistä mä puhun, että ne kaksi teiniä heittää meidät hanki. Tää ei oo se, vaan tää on se, kun mulla vielä tappelu koulussa. Mä vastaan yksi tyyppi. Sanotaan vaikka sen nimeksi. Vaikka hevonen, koska se oikein, se huutaa yhtä kovaa kuin hevonen oikein. Se äänikä kaikki oikein. Jos se näkee sitä videon joskus, ei paha. Tää tapahtui 2 vuotta sitten. Yleensä joskus jotkut sanoo sitä hevoseksi. Ja niin, niin, se alkoi siitä, kun me pelattiin 2 vuotta sitten futista meidän koulussa. Tätä se teki maali, se alkaa ärsyttää kaikki. Se ärsytti niin paljon. Oikeesti mä en pystynyt kontrolloida mun vihaa, ohjata sitä. Joten mä tönäsin sitä maahan. Sitten se hyökkää mun päälle. Tiedätkö näin. Ja sitten mä kaadan se. Näin. Sitten se molemmat. Sitten mä otan se kädes kiinni. Mä vedän sitä niin, että se käsi tulee suoraksi, vielä suoremmaksi. Ja sitten se käsi melkein. Se jossain kohdassa mä olisin vetänyt ihan täyttä ragella. Tiedätkö te kaikki, että se hyökkäs alkoi hakkamaan kaikkea. Sitten jos mun kaverit ei olisi tullut sanomaan mulle rauhoittukaa, mä olisin epäillyt vahvasti, että mä olisin murtanut vahingossa sen käden. Jos ne ei olisi tullut auttaa, no nekin on hyviä kavereita. Joo, ja sit oikeesti, se alkoi futiksesta. Se oli vähän omituista. Joo, joten sit tuli aikamoinen tappelu. Ja kaikkea tollasta muuta. Jos te mietitte, kuka täällä äänessä se on sikapoika. Nyt sä lopetat. Joo, tässä oli tää Storytime-video. Joo, ja muuta. Se on saatana eläin. Kuulostaa siltä, että täällä olisi joku Soomarin gorilla mun taussa. Joten on vähän weird. Se haluaa vaan pilata tää mun videon. Ihan sama, se äänetee YouTubeen ja kaikkea. Mä kohta kerro sun nimi, jos on. Mun nimi on Kevin. Ja sä oot hirveä sika. Ei, mun nimi on Kevin. Mä kuvioin sitä. Mun nimi on Nikola. Mun nimi on Santeri Nissinen. Turppukivi. Joo, sori, että tuli vähän tällainen video siitä, kun mä tappelin sen. Haista paska! No niin, se on moro.